ja siitä alaspäin niin, että 15 saa vielä yhden MM-pisteen. Tässä on vuorossa viikonlopun ensimmäinen kilpailutapahtuma. Kyse on niin sanotusta match raceista, eli suomenkielinen termi pudotusajo sopinee kuvaamaan tämän kilpailumuoton periaatetta. Vauhdissa on 5 kilpailijaa kerrallaan. He ajavat lyhyen sprinttikisan, josta joka erästä 3 parasta selviää jatkoon. No se on vähän samantyylinen kuin rallycrossin erät, eli siinä ajetaan 3 kierroksen eri ja sieltä aina nopeimmat pääsee jatkoon ja sitten semifinaaleista taas nopeimmat jatkoon ja finaalissa ajaa 6 paria ja ajetaan 5 kierrosta. Ja te onnistuitte nousemaan tuohon A-finaaliin? No joo, kyllä me oltiin koko ajan siinä niinku 2 nopeamman mukana. Nyt jo Suomeen ehtineet Pekka Päivärinta ja Timo Karttiala huoltavat Suzukinsa jälleen kilpailukuntoon Kroatian viikonlopun jäljiltä. Tämä on tarkkaa hommaa. Ja tallissa on hammaspyöriä ja vaihdelaatikon osia ja kytkimi. Kuin hyvä mekaanikko sä oot? No ainakin tänä vuonna on ollut aika hyvä, kun ei yhtään konerikkoa tullut. Että siitä päätellen vissiin aika hyvin onnistunut. Kuinka suuri merkitys muuten on sillä, että itse osaa kasata ja rakentaa tuon pyörän? No siinä on se, että ainakin tietää, millainen se moottori on ja millä ajaa. Ja, sitten, ja jos tulee joku ongelma, niin voi aina mennä peilin eteen. Se löytyy aina viimeiseksi sieltä. Kun katsoo noita pyöriä tuossa lähtöruudukossa, niin siellä Reevesin pyörässä on aika erilainen tuo katteen alareuna. Onko se jotain uutta teknologiaa? No kyllä sitten käytiin LCR rungon valmistajan kanssa, puhuttiin ja oli keskustelu siitä ja se on testannut jo 10 vuotta sitten noita samoja asioita ja hänen mielestään niistä ei silloin ollut etua ja minäkin päätin jo ennen Kroatiaa, että ihan sama mitä sillä on, niin ei se niinku meitä haittaa, että me ajetaan omaa ajo. Ehkä se on joku psykologinen ase tuollaiset helmat. No ehkä se, niin sieltä rungonvalmistajaltakin tuli semmoinen ilmaisu, että se on vähän semmoista, että siitä ei kannata välittää. Suomalaisen pistejohtajan ei ole varaa epäonnistua. Kuumassa kelissä taktiikka on tärkeä. Renkaat ovat kovilla, jos sprinttikisa 5 kierroksella pinta sulaa ja menee helposti rakkuloille. Tässä käynnistyy Match Race-finaali. Mukana on 6 kaksikkoa. Parhaiten irtoaa hallitseva brittimaailmanmestaripari Tim Reeves, Patrick Ferrans. Heillä on tilillään 2 perättäistä lajin maailmanmestaruutta. Ja nyt brittien tarkoituksena on keriä kiinni suomalaispoikien piste-etumatka. Match Race on siis lyhyt rykäisy, joten kovin suurta taktiikkapakettia on vaikea rakentaa, mutta Päivärinta on ohjannut vakuuttavasti erästä toiseen ja jatkoon aina tähän finaaliin saakka. Siinä on nyt vauhdissa käytännössä M-pisteiden koko 5 porukka eli kärki. Eli pisteet ja vauhti ovat osuneet kauden aikana oikeille pareille. 6. taitaja finaalissa on M-pisteissä 7. oleva Markus Losser. Kärjessä Tim Reeves, jota Päivärinta seuraa, mutta kosketusetäisyydelle ei suomalainen yllä. Ohituspaikkaa ei avaudu, eikä riskiä kannata ottaa. Jokainen piste on tärkeä. Börsalin veljespari Ben ja Tom pysyttelee 3. 4. ajavat ranskalaiset Sébastien Delany, Gregory Klus. Suzukin kone kiertää iloisesti. Rajoitin on 13 500 kierroksen kohdalla. Teho ja 1000 kuutioista nelipyttyistä koneesta irtoaa reilut 200 hevosvoimaa. Tarkalleen tuollaiset 210 hevosta kyydittää 420 kiloista suomalaiskaksikkoa melkoisella vauhdilla. Tässä Grobnikin radan pääsuora nopeus on muuten reilusti yli 250 kilometrin tunnissa. Kuutosvaihteella kaasuvajeri kireällä. Iloisesti Suzukin kone laulaa. 5. sija tässä Match Raceissa menee sveitsiläiselle Hanny Racingin parille Markus Losser, Adolf Hanny. Viime mainittu syydaa MM-sarjan vanhimpana, eli jo yli 50-vuotiaana, mutta hyvin syydaakin. Pari kuuluu kärkijoukkoon. Tämän sprinttikisan jälkeen he ovat yhteispisteessä MM-tasolla 7. 4. on ranskalaispari Delany Klus ja 3. sija tässä pudotuskisassa on Börsalin veljesten. Toiseksi ajavat suomalaiset. Ohituspaikka ei 5 kierroksen kisasta löydy, joten voittajana on Tim Reevesin ohjaama kaksikko. Se tuo brittiparin jo uhkaavan lähellä suomalaisia. Jäljellä koko kaudestaan vielä 2 MM-starttia. Finaalissa sitten meni sillä, että Reeves pääsi vähän lähdöstä karkuun ja meni ihan täsmälleen samaan vauhtiin. Ei pystytty enää vastaamaan. Että mentiin peräkanasta maaliin. Podiumjuhlat ovat komeat. Kroatiassa arvostetaan tätä lajia, vaikka oman maan kuskia ei joukossa olekaan.
Korkeimmalla siis Tim Reeves, Patrick Ferrans, toisena Päivärinta Karttiala ja kolmas kaksikko podiumilla on Börsarin veljespari Ben ja Tom. Tiukaksi menee. Nyt suomalaisten pistejohto on enää 3 M-pinnaa. Kaudesta siis jäljellä 2 starttia. Toinen täällä Kroatiassa ja viimeinen syyskuun puolella Le Mansissa Ranskassa. Varikolla onnitellaan reilusti menestyneitä lajin parissaan paljon toisen polven harrastajia ja kilpailijoita. Tämä lippalakkipäinen mies on Tim Reevesin isä, joka itsekin aikana oli kovan tason kilpailija ja juuri tässä samassa luokassa. Niin ja kyllä suomalaisia kiertää katsojinakin mukana. Tämä kaveri on peruskoulun opettaja, joka rentoutuu seuraamalla näitä kisoja. Joo, olen Suomesta ja tulin kannustamaan suomalaisia. Olen ollut Assenissa ja Sachsenringillä ja nyt täällä Riekassa ja kannustetaan Suomen pojat voittoon. Mikään itsestäänselvyys ei ole, että suomalaispari selviytyi Match Racen alkueristä jatkoon. 3 parhaan joukkoon oli päästävä ja tässä sade-erässä pojat saavat tehdä todella kovan päivätyön ennen kuin jatkopaikka varmistuu. Kovaa peliä katsotaan in-car-kamerasta koko erä. Kroatian rata sijaitsee komeissa maisemissa vuorten laaksossa. Ympäristö on kaunis ja tunnelmakin hyvä. Se keli on siellä semmoinen, että se voi niinku ihan silmänräpäyksessä vaihtua toisenlaiseksi. Että mustat pilvet kun tulee vuorten takaa, niin tietää, että 10 minuutin päästä tulee sitten oikein kunnolla vettä. Nyt taisi onnistua keli aika hyvin. No joo, se oli aika tasainen keli tänä vuonna, että yhdessä Match Race erässä sato, mutta muuten oli koko ajan kuiva keli ja tällä kertaa näytti, että kuivallakin keritään ihan hyvin. Kilpailuviikonlopun illat venyvät usein pitkiksi. Sunnuntain kilpailua varten tehdään huolellinen pyörän tarkistus. Nyt ei kannata jättää mitään sattuman varaan. Pisteitä on saatava varsinaisesta pääkilpailusta melkoinen tukku. Peruskoulun matematiikka kertoo, että mikäli Tim Reeves voittaa sunnuntain pitkän kisan, suomalaiset menettävät johtoasemansa pisteissä, vaikka sijoittuisivatkin toiseksi. Takaa ajetusta tulisi takaa ajaja. Tuolla Kroatiassa vietitte yhtä yötä tuolla tallissa pyörää rakentaa. Mitä oli tapahtunut? No siinä oli ihan moottorin vaihto, että ihan varmuuden vuoksi vaihdettiin toinen moottori ja ne oli 2 vähän erilaistakin ja todettiin, että se vaihto oli turha. Se oli hiukan parempi tämä versio, millä ajettiin sitten Gold Race ja toinen aika jo, niin se oli varmistus ja kokeilu ja se onnistui ihan hyvin. Se meni aika myöhään tuo rakentaminen, vaikuttiko se mitenkään yöuniin? No kyllä siellä aina, kyllä se sinne puoleyöhön saakka menee, että ei siellä sen aikaisemmin. Aina siinä on huoltamista ja jos siellä nyt hetken tauko tulee, että ei ole mitään, niin sitä sen tunnin 2 vaikka istuu ja juttelee ihmisten kanssa mukavia, että kyllä se aina myöhään menee. Miten tuo Kroatian rata, onko se helppo ajettava? No se on ihan mukava rata, mutta siellä on aina se ongelma, se radan pinta on tosi karkea ja tämän päivän Yokohaman renkaat, niin kuin ei viime vuonna eikä sitä edelliseen vuonna ja tänä vuonna, niin kun siellä on lämmintä, niin se ei taho kestää. Eli Match Race, kun ajettiin se viimeinen finaali 5 kierrosta, niin takarengas oli rakkuloilla. Eli pitkäänkin saa kun lähtee, niin siinä pitää niinku vartin verran täydestä kaasusta ottaa kiinni ja ajaa sillä tavalla. Niin sitten se rengas, sitä pystyy hallitsemaan sitä renkaan
lämpenemistä. Eli jos se tulee ylikuumaksi tai rakkuloille, niin se vaikuttaa sen sekunnin puolitoista kierrosaikaa. Mutta jos sen laskee rakkuloille, niin silloin yleensä siitä tiputaan vielä alaspäin ja sitten on pahat paikat. Ilta tummuu ja kaikki on vihdoin kunnossa. Nyt on aika vetäytyä yöpuulle. Sunnuntaina on edessä kova päivä. Tuleeko uni helposti? Kauden 2008 toiseksi viimeinen MM-startti on edessä. Suomalaispari Pekka Päivärinta Timo Karttiala johtaa MM-sarjaa 3 pisteen erolla brittipariin Tim Reeves, Patrick Farrans. Seuraava startti, joka on Kroatian viikonlopun pääkilpailu, niin sanottu Gold Race, käsittää 20 ratakierrosta. Se syö miestä, moottoria ja erityisesti rengasta. On laadittava taktiikka kilpailua varten. Aamun tunteen on oltava valmiina. Lämmittelyajo on vain varmistus siitä, että kaikki toimii. Mutta vaikuttaako myöhään illalla tehtyjen huoltojen myötä pitkä valvominen keskittymiseen itse kilpailuun? Aika-ajot panevat miettelijäksi. Team Suzuki Finland, eli Pekka ja Timo, ovat vasta 4. lähtöruudussa. Ja paalulla haastajana tähän saakka ollut brittipari Reeves Farrans. Väliin mahtuu Bursarin veljekset ja ranskalaiset Delany Clouse. Huima startti tässä irtoaa parhaiten ranskalaiset. Delany karkaa saman tien, suomalaispari putoaa lähdössä peräti 6. Tämä kuva tulee onboard-kamerasta, ohjaamissa slovakki Milan Spendal ja purkissa istuu britti Peter Hill. Huomaatte, kuinka ahdasta on lähdön hetkellä. Tässä ei ole varaa virheisiin. Koko ajan haetaan ajolinjaa, joka tarjoaisi ohitusmahdollisuuksia. Vauhtia on paljon, rata on varsin nopea. Tämä areena on toiminut monen arvokilpailun näyttämönä. Sitten aivan huima tilanne, jossa olisi voinut käydä huonosti. Tämä kuva tulee Pekka Päivärinnan ohjaamasta pyörästä. Nykyteknologia tarjoaa mahdollisuuden kevyen kameran sijoittamiseen vaikkapa sivuvaunun katteeseen. Tässä irtoaa kanssakilpailijan pyörän keulaosa ja lentää läheltä Päivärinnan kypärää. Tässä olisi voinut käydä huonomminkin. Hidaste kertoo, kuinka läheltä tuo keulapala itse asiassa lentää kohti suomalaisen kypärää. Kilpailu jatkuu, suomalaispari ajaa varman päälle, riskejä ei kannata ottaa. Pisteet ovat nyt tärkeitä. Mikäli nyt toisena ajava Tim Reeves ohjastaa voittajana maaliin, suomalaiset putoavat pistejohtajan paikalta, vaikka sijoittautuisivatkin toisiksi. Paljon on pelissä ja varaa virheisiin ei ole lainkaan. Robnikin ratakerroksella on mittaa 4,2 kilometriä ja se kierretään tässä pääkilpailussa, eli komeasti kalskahtavalta nimeltään Gold Raceissa 20 kertaa. Matkaa tulee siis noin 85 kilometriä, aikaa siihen tuhrautuu puolisen tuntia, joten maltti on vielä valttia. Ensimmäisenä sen totuuden saa huomata Sean ja Mark Hegati, joiden johtopaikka vaihtuu pikkuhiljaa letkan hännille ja päättyy lopulta keskeytykseen, takarengas sulaa alta. Tässä on osoitus taktiikasta, on osattava säästellä renkaita ja vaikka kovaa mennäänkin, matka on sittenkin aika pitkä. Suomalaisväriä on tässä pyörässä, joka kamerakuvaa katselemme. Alan Schofield ajaa ja purkissa taiteilee Aki Aalto. Aki on toiminut myös Pekka Päivärinnan purkkiorjana, mutta loukkaantuminen kauden 2006 keväällä vaati kilpailutauon ja nyt Pekan purkissa voimistelee siis Timo Karttiala. Aki on puolestaan tänä kautena ollut Alanin co-pilot. Schofield on muuten kova kaveri, hän halvaantui lajin onnettomuudessa muutama vuosi sitten, mutta pyörätuolilla liikkuva britti ei luokkaa jätä. Nyt hän kilpailee alaruumis halvaantuneena käsihallintalaittein varustetulla pyörällä ja purkissa siis nyt tervehtynyt Aki Aalto. Itse asiassa tässä moottoripyörätyypissä ei juurikaan tehdä jaloilla paljon töitä, vain jarruttaminen hoidetaan jalalla, muut hallintalaitteet ovat käsikäyttöiset. Päivärinnan pyörässä ei ole edes oikealla kädellä normaalisti soolopyörässä olevaa etupyörän jarrukahvaa lainkaan. Supersideissa on kaikkiin 3 pyörään vaikuttava 2-piirinen jarrujärjestelmä. Sitä käytetään siis jalalla ja luonnollisesti myös vaihdettuna. Jarrupuoli on siirretty Schofieldin pyörästä oikealle kädelle. Kova kaveri, joka alaruumis halvaantuneena ajaa täysin tasavauhtia muun joukon kanssa. Huima britti kerta kaikkiaan. Halvaantuminen tapahtui muuten silloin, kun kaveri toimi purkkiorjana, eli lajissa on omat riskinsä olemassa, se myönnetään.
Tässä mennään Kroatian rataa kohti maalia. Numero 44 on siis suomalaispari, joka nousee kohti kärkitaistelua. Taktiikka pelaa, renkaat kestävät. Kovilla on myös numerolla 77 ajava hallitseva mestaripari Reeves Farrans. He eivät pysty nousemaan tutulle paikalle kilpailun johtoon. Sen sijaan on ottanut Bursalin veljekset Ben ja Tom, joilla ei vielä ole yhtään osakilpailuvoittoa tilillään. Nyt ote avausvoitosta on aika vahva. Uhkaajat alkavat pikkuhiljaa hiipua. Näyttää siltä, että lajiin on kehittynyt 3 kopla, joka tahdittaa tämän kauden kilpailuja. Reevesin ja Bursalin ohella tähän joukkoon kuuluu ehdottomasti Pekka Päivärinnan kaksikko. Nyt suomalaispari ajaa taktisesti viisaasti. He pysyvät Reevesin edellä ja se tietää M-pisteissä johtoaseman säilymistä. Voitti kisan kuka hyvänsä. Letkan loppupäässä käydään niin ikään tiivistä taistoa sijoituksista. Jokainen M-piste otetaan talteen. Kauden lopussa niillä voi olla jokaisella ratkaiseva merkitys loppusijoituksia. Näyttää kuitenkin siltä, että kultamitali ja mestaruus on kahden kauppa. Hallitseva mestaripari tai sitten suomalaiset. Kilpailussa on mukana 4. suomalaisnimi. Ruotsalaisen Johan Reutenholtin purkkiorjana on Mika Ikonen, mutta kummatkin pojat ovat Ruotsin kansalaisia. Mika tosin puhuu myös suomea, joten puolet hyvästä suorituksesta on pantava suomalaisen sisun piikkiin. Nyt tämä ruotsalaispari sinnittelee nipin napin 10 parhaan joukkoon. Maalissa sijoitus on tasan 10. Aki Aalto syydää tässä Alan Schofielin kunnialla maaliin saakka. Suzuki toimii hyvin ja tulokseksi tulee lopulta 8. sija ja sen antamat 8 M-pinnaa. Pojat ovat nyt pisteissä 8, eli 8 taitaa olla onnen numero. Huhut kertovat, että kauden päätöskilpailussa nähdään hieman lisää suomalaisväriä, sillä kovassa kotimaan sarjassa kilpailevat kuskit ovat osoittaneet kiinnostuksensa myös MM-sarjaa kohtaan. Petri Makkula ja Juha Nikkanen voivat olla lähdössä Le Mansin kisaan mittelemään taitojaan kansainvälisen tason kanssa. Josko ensi kaudeksi 2009 löytyisi täältä uusi haaste ja sarjan sinivalkoisuus lisääntyisi. Ei mikään hullumpi ajatus. Mutta nyt ajetaan kilpailun loppukierroksia. Bursalin veljekset pystyvät pitämään johtopaikan maaliin saakka ja ottavat uransa ensimmäisen MM-tason voiton. Se nostaa veljekset yhteispisteissä 3. 4. sijalla pistetilastossa on Kroatian viikonlopun jälkeen nyt keskeyttäneet Delaney ja Cluj. Taistelu kisan kakkossijasta ja pistejohtajuudesta kääntyy suomalaisparin eduksi. He sijoittuvat kilpailussa toiseksi Bursalin veljesten jälkeen. Liki 6 sekuntia hallitsevaa mestariparia Reeves Farrans ripeämpänä. Brittipari on siis maalissa 3. Tulokset tarkoittavat sitä, että Päivärinta Karttiala saa lähteä tämän kauden finaaliin Le Mansiin 7 pisteen johtoasemassa hallitsevaan mestaripariin. Tässä tulokset kärjen osalta. Ja tässä vielä pistetilanne ennen viimeistä osakilpailua. Nyt kun lähdetään Le Mansiin, kuinka hyvin tunnet sen radan? No se on hyvä puoli, että viime vuonna ajettiin ja se oli vähän ongelma silloin ja sen takia tähän nyt vaihdelaatikkoon tehdään muutoksia ja vähän eri tavalla täytyy lähteä ajaa kuin viime vuonna. Ja viime vuonna ei ehkä ollut ihan sitä viimeistä rutistusta, kun se mestaruus oli silloin selvinnyt. Niin kyllä mä luulen, että olemme ainakin parempia kuin viime vuonna, että pyritään ajaa sitä kakkostilasta. Viime vuonna oltiin 3, niin yritetään olla 2, niin se riittää. Se riittää mestaruuteen. Onko se unelmien täyttymys? No kyllä se varmasti on, että katsotaan nyt miten siinä käy sitten. Nyt kun lähdetään kauden päätökseen tuonne Le Mansiin, niin on johtoasema 7 pisteen verran, niin onko se jo turvallista? No ei missään nimessä. Et kuitenkin voittaja saa 25, toinen 20 ja sitten 3 saa vaan 16. Et se on kuitenkin 9 pistettä siihen eroon 3. Et kyllä sielläkin pitää onnistua kaikki ihan nappiin, että mestaruus tulisi. Kumpaa veikkaat, että lähdette kokeilemaan kilpailun voittoa vai maailmanmestaruutta? No se tietysti vähän riippuu sitten siinä kisa-aikana näkee, mutta niin kuin varmaan lähdetään ajaa ihan omaa ajoa ja pyritään siihen maksimisuoritukseen. Et kärjessä on tietysti helpompi olla, silloin tietää, että kukaan ei ole edellä. Onko nyt Valtikka vaihtamassa omistajansa? Sitä on tietenkin ennenaikaista sanoa tässä vaiheessa, mutta podiumilla on vapautuneen oloinen suomalaispari. On merkittävästi helpompi lähteä Ranskaan, kun ei ole taka-ajajien paineita. Nyt voi ajaa oman kilpailunsa ja huolehtia siitä, että Reevesin pyöräkunta pysyy takana.
mutta eihän sekään mikään helpponakki ole. Siihen on nyt todella keskityttävä. Ratkaisun paikka on siis Le Mansin rata Ranskassa ja kilpailu on syyskuun 21. päivä. Tähän mennessä ei ole suomalainen koskaan voittanut lajin maailmanmestaruutta. Kuinka käy tänä vuonna, sen aika näyttää.